Tervetuloa kuuntelemaan Syvää henkeä podcastia. Tässä podcastissa me sukelletaan pintaa syvemmälle mielenkiintoisten vieraiden kanssa. Tämänkertaisessa jaksossa meillä on vieraana mun ystävä Pekka Hyysalo. Pekka on menestynyt suomalainen freestyle-hiihtäjä, jonka ura valitettavasti päättyi 2010 vakavaan loukkaantumiseen. Kun taistelun ranking-sijoituksista vaihtui taistelun hengestään, menivät myös elämän arvot uusiksi. Vuonna 2013 Pekka perusti Fight Backin, koska haluaa auttaa myös muita päävamman saaneita. Pekka uskoo, että meillä jokaisella on kyky selviytyä vaikeimmistakin vastoinkäymisistä sinnikkyyden ja positiivisen asenteen avulla. Haluan tässä vaiheessa muistuttaa myös, että tämän podcastin pääsponsori on Kääpä Mushrooms. Mulla on ollut Kääpä Mushroomsin tuotteet jo vuosia käytössä ja tiedän, että heillä on Suomen ja sanoisin maailman laadukkaimmat sienituotteet. Käyttämällä koodia Syvää henkeä Kääpä Mushroomsin verkkosivuilla saat sieltä alennusta kaikista sienituotteista sekä samalla tuet tätä podcastia. Voit myös tukea tätä podcastia tykkäämällä, kommentoimalla ja ehdottomasti just tilaamalla kanavan ja antamalla Spotifyssa arvostelun. Kiitos. Seuraavaksi käydään uuden jakson pariin ja oikein hyviä ja inspiroivia kuunteluhetkiä. Mahtava saada sut, Pekka, vieraaksi Syvää henkeä podcastiin. Tai ilo ja kunnia päästä juttelemaan ja haastattelemaan sua. Tervetuloa. Kiitos paljon ja ilo on mun puolellani. Joo, meillä on ollut kiva, me ollaan päästy tutustumaan tässä vuosien varrella. Me ollaan tavattu varmaan ekan kerran 2017 Biohacker Summitissa taisi olla. Varmaan silloin. Joo, ja sitten tässä ollaan justiin, aina joka vuosi ollaan sitten päästy päivittelemään vähän, että miten menee, ja sulla on ollut kaikenlaisia projekteja kanssa tässä menossa, mutta mä haluaisin tässä aluksi kysyä, että mikä sun elämässä on parasta just nyt? No, pitkän kesäloman jälkeen mä oon aika innoissani pääsemässä takaisin sorvin ääreen niin sanotusti. Mitä se sorvi sulle merkitsee tässä tapauksessa? No, se on yleisesti ollut esiintymistä pisin Suomea eri opinahjoissa ja yrityksissä ja tapahtumissa. Mutta tänä syksynä, niin kyllä mulla on vähän esiintymistäkin, mutta enimmäkseen laitetaan semmoista dokumenttia purkkiin, mitä me ollaan kuvattu jo melkein 3 vuotta. Joo. Tästä me päästiin puhuakin tuossa kesällä sun kanssa ja aika hieno tämä dokumenttiprojekti. Ja katsotaan, me silloin ei ollut ihan varmaa, että mihin kaikkialle se tulee, mutta voi olla aika isotkin kuviot, mitkä siitä niinku avautuu. Joo. Ja pääsee justiin levittää sitä kautta sitä positiivista sanomaa, mitä sä hyvin pitkälle niinku tuot kanssa sun brändi vähän niin kuin tää Fight Back, eli taistellaan takaisin. Eli se kanssa se periksi antamattomuus sulla on hyvin niinku tuttu. Sä oot myös ollut justiin, niin kuin toskin sanoit, että nytkin sulla on tulossa jotain puhekeikkoja, mutta sä oot ollut puhumassa myös tämän sun onnettomuuden jälkeen ja sitten tästä kun sä kuntoutuit, niin tosi paljon oot käynyt puhumassa erilaisissa tilaisuuksissa, niin mitä teemoja yleensä siellä sitten sä nostat esille? Mulla on perusrunkona toi mun oma tarina, koska siitä mä oikeasti tiedän, että mitä on tapahtunut ja mulla on aavistus, että mikä on vaikuttanut mihinkin ja osaan kahlata siitä niitä ratkaisevia pointteja läpi. Ja sit jos toivotaan, niin mä oon pitänyt välillä esityksiä painottaen esimerkiksi ympäristöön ja ylipäätään vastuullisuuteen. Ja sit totta kai kun liikunta on tosi lähellä mun sydäntä, niin innostanut porukoita liikkumaan.
Kyllä. Ja tästä me päästään siihen, että ylihuomenna on jo 11 Fight Back Runi. Ihan mahtavaa. Joo, eli pari päivää just päästä onkin sun oma tapahtuma. Ja sen ansiosta me saatiin sut kanssa tänne pääkaupunkiseudulle sitten haastatteluun. Joo, tossa oli hyviä pointteja. Mitä? Se tapahtuma järjestetään kyllä Turussa. Onko? Kyllä se pääkaupunkiseutu tavallaan on, mutta ei ole ollut virallinen pääkaupunki enää Aivan. 200 vuoteen. Aivan, just näin. Joo, hyvä pointti. Mä en tiennytkään, että se oli Turussa. Mä jotenkin oletin, että se on täällä Helsingissä ja että sä oot tulos nyt viikonloppuna tänne. Ei tietenkään ole. Aivan. Ja sä asustelet Turussa. Joo. Ja oot sä alun perin Turusta kanssa kotoisin? Joo, on. Eli kummalla puolella jokkea? Mä synnyin tällä puolella jokkea. Sitten mä kävin muutaman ekan vuoden tai 3 ekan vuotta asumassa toispuolella, mutta sitten mä kasvoin tällä puolella jokkea ja Fight Back Run järjestetään tällä puolella jokkea. No niin, ihan mahtavaa. Mutta mä asun toispuolella jokkea nyt. Se on hyvä. Joo, mä muistan, kun mä kävin armeijan, mä olin aluksi Upinniemessä ja sitten mut laittiin pansioon. Ja sitten pansiossa oli justiin, sä tiedät pansion, niin siellä on turkulaisia paljon justiin. Joo. Niin sitten ei siellä hirveästi, mä olin varmaan hyvin ainuita niin kuin stadilaisia, niin sitten siellä mä pääsin oppimaan sit, se Turun murteen kielikylpyyn pääsi. Ja kyllä ne sai ihan tarpeeksi siitä sitten, kun mä aina sisisin ja olisko ja tippusko, että siellä on hyviä. Mutta se on hauska, mitä meillä on kanssa näitä murteita eri kaupungeissa. On. Näin. Joo. Tuossa justiin kun elämä sitten kanssa niinku pysäyttää ja usein niinku, ja kanssa tässäkin on käynyt tämän podcastin kanssa, niinku eri jaksoissa ollaan käyty kanssa sitä läpi, että miten se pysähtyminen on tosi tärkeää ja joskus se elämä sitten pysäyttää meidät ja monta kertaa me niinku pidetään itsestään selvinä asioita omassa elämässämme ennen kuin me sitten menetetään ne. Ja sitten esimerkiksi sulla nyt tässä kävi justiin se onnettomuus 2010 ja se oli semmoinen tietty käännekohta sun elämässä. Mikä oli niinku sulla semmoinen tahto siellä sitten niinku nousta sieltä, koska sä halvaannuit sitten, oliko se ihan kaulasta alaspäin? Joo. Ja mikä sulla oli semmoinen, niinku, mikä nosti sut sieltä, koska siinähän helposti ihmiset voi vaan jäädä ja uhriutua siihen, mutta sulle ei ollut se niinku vaihtoehto. Totta kai se oli vaihtoehto, mutta en mä sitä tosissani ajatellut ikinä. Mä muistan sen, että mä mietin syksyllä 2010, että tässäks tää nyt oli, että mä just olin täyttänyt 20 vuotta, että mä oon 20 nuori ja elämä on vielä monta kymmentä vuotta jäljellä. Jos mä lopetan tähän, niin en mä tästä tuu enää nousemaan. Mut sit mulla oli semmonen pieni ääni takaraivos, että et sä voi luovuttaa. Kyllä sä voit yrittää ja jos sä teet parhaas joka päivä, niin sä saatat vielä nousta tästä. Ja kaikkein uskomattominta oli se, että kun mä päätin, että mä yritän vielä, niin ei mun tarvinnut odottaa sitä, että mä pystyisin nousemaan ja kävelemään omilla jaloillani ilman tukea. Kun mä päätin, että mä yritän vielä, niin se jotenkin toi itsestään semmosen hirveän nälän kehittyä. Ja sit kun mä opin jonkun uuden pienimmän asian,
niin mä huomasin, tai en huomannut, mutta mulla tuli tosi hyvä olo siitä. Ja sit vaan luonnollisesti mä jotenkin takerruin siihen, että mä haluun oppia kaiken uudestaan. Joo, toi on niinku varmasti semmoinen yksi vahvimpia juttuja kans siinä vähän niinku toipumisessa, että et sit tuleekin ne onnistumiset. Ja just mä mietin sitä, että koska mulla itsellä kanssa, me puhuttiin tästä silloin kesällä kanssa, mutta mä jaoin siitä omasta niinku sairaudesta ja leikkauksesta. Ja mullakin tapahtuu se leikkaus silloin, kun mä olin justiin 20 ja elämäni parhaassa kunnossa ja sitten yhtäkkiä niinku pysäytettiin ja mä justiin 95 kilosta laihduin 50 kiloa, hemoglobiini 50 ja sitten ei ollut sellaista niinku oloa, että tämä nyt olisi tässä, mutta sitten lääkärit tulivat, että miten sä tulit tänne ja sun muuta, ja sitten omin jaloin. Ja sitten siitä, kun aluksi niinku, kun sitten se leikkaus oli ja leikattiin paksuiselle peräsuoli pois, niin justiin mä muistan sen, kun miten avuton oli. Että mä en pystynyt nousta pystyyn omia avuja, saatika niin kuin nousta seisomaan tai käydä vessassa tai missään. Ja sitten miten se niin kuin, oli jännittävää siinä, että miten se menee kaikki ja niin kuin, miten elämä niin kuin muuttuu silleen. Mutta sitten mä muistan ne, kun ne pienet onnistumiset tuli, että sitä pääsi ylös, sitä pystyi niin kuin kävellä ilman tukea ja pääsi esimerkiksi suihkuun niin kuin silleen eka kerran kanssa ilman, että siellä oli niin kuin avustajaa. Niin jotenkin ne pienet onnistumiset oli kyllä hienoja siinä. Ja mä vähän just kuulin tässä sitä sulta, että just ne onnistumiset on ollut semmosia, mitkä on ollut, että sitä on niin kuin, vähän niin kuin, että siellä on ne varmaan pienetkin asiat, että saa aikaksi pystyy puristamaan varmaan niin kuin tullut ja niin kuin tämmöisiä. Minkälaisia onnistumisuja sulla oli siinä niin kuin alussa? Muistatko sellaisia, mitkä on sellaisia isoja niin kuin fiiliksiä? No, en mä niitä ensimmäisiä todellakaan muista. Mullahan on se kesä 2010, niin puoliksi täysin pimennossa vielä. Ja Joo. Sit mulla on ne ensimmäiset muistikuvat ylipäätään tosi hataria, mutta mä muistan sen, että kun mä syksyllä sain opetella solmimaan kengännauhoja uudestaan, niin siinä meni ekalla kerralla 15 minuuttia, että mä sain oikean jalan nauhat kiinni. Vasemmas kesti varmaan 45 minuuttia, mutta sitten kun ei luovuttanut ja lopulta onnistui, niin kyllähän se nyt oli se tavallaan siistiä. Ja just semmoinen, kun sitä on vaikea ymmärtää, niin kuin, koska sitä ei ole itse samalla tasolla niin kuin, kokenut ja käynyt läpi. Että mä koen, että silloin sitä voi oikeasti vasta ymmärtää täysin, kun on itsellä käynyt joku vastaava tämmöinen juttu. Mutta justiin toi, että toi hienoa, että sä etkä ole antanut niin kuin periksi ja jotenkin susta huokuu se kanssa, se periksi antamattomuus. Niin just hieno tommonen, niin kuin, että sitten kun sä saat sen onnistumisen, koska se on aika, tai silleen niin kuin mä sanoisin niin kuin kollektiivisesti, on helppo luovuttaa, on helppo niin kuin antaa olla ja on helppo olla yrittämättä, kun yrittää. Ja varsinkin sitten, kun tulee niitä esimerkiksi epäonnistumisia, ettei onnistukaan ekalla kerralla, niin miten sitä sitten pystyykin niin kuin saada sitä, että hei, kyllä mä onnistun tässä ja se usko itseensä niin kuin siinä. Milloin sä sitten pääsit liikunnan pariin sitten oikein kunnolla? Muistaaksä sitä siinä? No, tavallaan. Ja käytännössäkin mä pääsin liikunnan pariin heti syyskuussa 2010, kun se sairaalakesä meni karkkia syödessä
heti kun mä sain alkaa syömään, kun mulla kulki hengitysputki melkein kesäkuun loppuun asti, että mä en pystynyt syömään mitään. Mutta heinäkuun alkupuolella mä sain alkaa syödä kiinteätä ruokaa. Niin. Sittenhän mä aloin mässäilemään kaiken näköistä roskaa ja karkkia, kun ei mulla ollut semmoista oloa, että mun tarvii enää ikinä tai ainakaan lähiaikoina pitää linjoistani huolta. Ja hyvän makuiset jutut kuitenkin toi mulle mieli hyvää. Niin mä sit kans söin ja paino nousi 78 kilosta pelkkää lihasta, niin 98 siinä paris kuukaudessa ja sit peli vihellettiin poikki ja mä aloin käymään kuntosalilla. Mä olin siihen aikaan vielä pyörätuolissa, mut kädet toimi ja no en mä jaloille vissiin tainnut silloin mitään tehdä, mut mulle opetettiin, että miten pyörätuolissa pystyy treenaamaan, kun mä olin silloin tuossa Synapsia-nimisessä kuntoutuskeskuksessa Helsingissä, niin siitä on lähdetty tähän uuteen urheiluuraan. Joo, ja se on justiin tuo esimerkiksi liikunta on ollut varmaa, koska sä olit niinku kova urheilija justiin ennen onnettomuutta. Ja voisi sanoa, että edelleenkin oot, vaikka niinku se ei olekaan enää samanlaista sellaista niinku kilpailua, mutta se, että kun se meidän aivotkin onko se 70-80% justiin hallitsemaan tätä kehoa ja liikunnan kautta me saadaan niinku aktivoitua sitä aivojen niinku kapasiteettia kanssa ja kyllähän me tiedetään varmasti, että kuinka hyvä mieli siitä tulee sitten, kun pääsee kanssa niinku treenaa ja ottaa se kunnon hien. Niin se varmaan oli semmoinen, mikä auttoi kanssa siinä niinku toipumisessa sitten. Ehdottomasti. Ja että oli sitä niinku pohjaa ja sitä hermotusta siellä, mutta eihän se nyt ihan hirveän helppoa ollut. Miten se aivovamma sitten vaikutti? Niin kuin aluksi oli, että se just vaikutti sinne muistiin, että sä et ihan muistanut sitten kaikkea siinä. Oliko se vaikutti just lähimuistiin enemmän vai? Se vaikutti kaikkeen muistiin. Joo. Ja mä en tiennyt, kyllä mä oman nimeni tiesin jostain syystä, mutta mä unohdin niinku asiat, jotka oli sattunut puoli minuuttia aiemmin. Ja siinä alussa mä muistin niinku vuosien takaisin juttuja, niinku lapsuudessa sattuneita asioita, mutta kyllä mä aika ulalla olin kaikesta. Joo, se on aika varmaan, niinku, mulla ei ole ollut niinku sellaista aivovammaa koskaan, en tiedä ihan miltä se niinku tasatarkkaa tuntuu, mutta justiin varmaan vähän silleen, että onko sitä niinku sitten tosi hetkessä kuitenkin niinku perusasioiden äärellä sit siinä vai? Se on tosi vaikea selittää, että millaista se on, koska nyt kun sitä ajattelee, niin mä ihmettelen, että mua ei huolestuttanut yhtään mikään, että luulisi, että olisi ihan paniikissa, kun ei tiedä mistään mitään ja kaikki tapahtuu niin kuin ekaa kertaa, mutta päinvastoin mä en jaksanut ressata mistään noista. Joo. Ja mä en
mä oon siitä aika kiitollinen, että mä en muista esimerkiksi mulla oli vahva lääkitys siinä jossain vaiheessa ja ne vierotusoireet oli hirveän rankat. Joo. Mun pikkuveli hoiti mua silleen sairaan teho-osastolla, että hän pyyhki hikeä mun naamalta ja kun hän aloitti otsasta ja oli päässyt ylähuuleen asti, niin otsa oli jo ihan märkä taas. Joo. Ja alkoiko ne vierotusoireet tulee silloin, kun sä lopetit just sen lääkityksen? Silloin. Enhän mä itse pystynyt lopettaa tai aloittaa mitään, vaan ne vierotusoireet alkoi silloin, kun mun lääkitystä vähennettiin. Joo, noi on kyllä hurjia noi lääkkeet ja minkälaisia, mitä ne kanssa vaikuttaa, koska sit kun ne auttaa johonkin, niin ne myös sitten niin kuin vaikuttaa johonkin muuhun myös negatiivisesti. Mutta sulla on ollut hyvä tukiverkko, sulla upeat veljet ja ne on ollut kanssa lähellä siinä auttamassa ja eihän me täällä yksin niin kuin pärjättäiskään ja se on hienoa, kun on ollut tämmöinen tukiverkko ja semmoinen, että sitten kun varmasti sulla on ollut sellaisia heikkoja hetkiä myös, niin kuin, että on tehnyt mieli heittää varmaan, niin kuin, olettaisin, että niin kuin hanskat tiskii, mutta sitten taas niin kuin, että se ei, että sitten se taas niin kuin se muistaa yleensä sitten taas, että mitä tässä nyt sitten tehdään ja että sitä vähän niin kuin, että mennäänkin eteenpäin koko aika. Oliko sulla sellaisia, että sä heitit hanskoja tiskiin missään vaiheessa, että tuli sellaista ärtymystä tai? Ärtymys tuli ja kyllä mä niinku tiettyjä asioita on lopettanut, mutta tätä iso kuntoutusmatkaa, niin tätä mä en ole missään vaiheessa ollut luovuttamassa. Joo. Koska tää on kuitenkin käytännössä mun elämä ja jos mä luovuttaisin tässä, niin se olisi sama lopettaa kaikki ja mä en ole vielä valmis siihen. Mulla on vähän hommaa tehtävänä. Ihan mahtavaa. Ja sitä kanssa tässä ilolla seurataan. Ja onko tuossa niin sitten kun se aivovamma, miten se niin näkyy niin tänä päivänä? Nyt siitä on jo 14 vuotta tuosta onnettomuudesta, mutta miten se niin tänä päivänä vielä vaikuttaa yleisesti sun elämässä? No, mä väsyn helpommin ja sit kun se väsymys iskee, niin sit mun toimintakyky heikkenee paljon vahvemmin kuin jos ei olisi mitään häikkää. Sitten mulla on niinku käsis semmoista pientä hallitsematonta tärinää. Ei mun tasapaino ole vieläkään läheskään edes normaalilla tasolla. Puhumattakaan siitä tasosta, millä se on joskus ollut. Sitten mun liikuntakyky on vakavasti kompromisoitunut, jos käytetään tämmöistä hienoa termiä. Ja sitten on noit rajoitteita, mutta mä en mielelläni keskity niihin. Mä vaan pyrin rokkaamaan. Ja äijä rokkaa ihan täysillä. Mikä on semmoinen, niin kuin varmasti ihmiset lähestyy sua kanssa, koska sä oot tullut tosi esille kanssa. Ja oot niin kuin, mä koen, että sä oot niin kuin tosi hyvä ja hieno esimerkki ja justiin siitä periksantamattomuudesta. Ja muutenkin sä edustat tosi vahvasti sitä, kuinka se liikunta on tosi tärkeä niin kuin, ja että hei, et kaikkien olisi hyvä liikkua. Että kun meillä on tää keho ja tuossa muutenkin just se, että se on niin kuin sun elämä. Ja just tää niin kuin oivallus, että monesti me ei tajuta sitä, että hei, me eletään just nyt
Ja ollaanko me nyt 10-20 vuotta liikkumatta ja aletaan liikkua vasta sitten, kun on pakko, kun me voitaisiin aloittaa niin kuin nyt tekemään niitä oikeita valintoja ja niin kuin parempia valintoja niin kuin itselle. Siitä mä mietin kanssa, että just niin kuin tuossa sanoin, että ihmiset lähestyy sua ja oot tullut tälleen niin kuin ihmisten tietoisuuteen kanssa, erityisesti Suomessa ja nyt todennäköisesti vielä enemmän sitten maailmalla jatkossa, niin mitä sä haluaisit, että ihmiset ymmärtäis niin kuin siitä, vähän niin kuin, että kun se aivovamma kuitenkin vaikuttaa niin kuin elämään ja justiin se, että kun sä mä uskon, että varmaan se väsyminen kanssa voi tulla, koska sä joudut keskittyä aivan eri tavalla niin kuin sellaisiin asioihin, niin kuin arkisiin asioihin, mitkä justiin saattaa olla normaalille ihmisille, jos sanotaan niin kuin ihan itsestään selviä, mutta sitten kun sä käytät tosi paljon energiaa sen keskittymisen kautta ihan perusasioihin, niin mitä sä haluaisit, niin kuin, että ihmiset ymmärtäis niin kuin kollektiivisesti, kun ne niin kuin esimerkiksi lähestyy sua tai sitten, että lähestyy jotain muuta ihmistä, jolla on ollut tämmöinen onnettomuus, mikä on sitten aiheuttanut aivovammaa? Mun mielestä kaikki saa tulla lähestymään ja on positiivisia ja antaa niitä high fiveja. Ei mua tarvi käsitellä millään silkkihansikkailla. Mä oon mun mielestä tuonut sen aika selväksi ja mä oon siitä tosi fiiliksissä, että ihmiset tulee juttelee ja vie se, kun ei mulle oo tullut hirveästi, jos ikinä tullut mitään negatiivista sanomista keneltäkään tuntemattomilta, niin totta kai se tuo vaan hyvän mielen heittää niitä yläfemmoja. Joo, ja se on ollut hienoa kanssa nähdä tässä, kun just ollaan sitten liikuttu autolla johonkin paikkaan, niin sitten kun mä esimerkiksi oot käynyt jossain hotellilla, niin sitten ollaan silleen miettinyt, mihinkö häijä jäi. Niin sitten siellä onkin sit sä oot sanonut, että ei vitsi, että sieltä tuli koko aika, joku tuli niin kuin sanoo moi ja tälleen, niin se on aika kiva sitten, kun ihmiset tulee justiin puhumaan. On. Joo. Ja mitä sitten kato tuolla, kun me ollaan justiin, sä oot käynyt sitten sen kautta kanssa varmaan sulla on niin kuin laajentunut tietoisuus kaikista niin kuin erilaisista työkaluista, mitä voi niin kuin hyödyntää siinä, että pääsee niin kuin taas täyteen niin kuin toimintakuntoon ja pääsee, niin kuin, että lihakset toimii, niin siellä varmaan niin kuin sä oot oppinut paljon uusia tapoja kanssa niin kuin kuntoutuksen kautta niin kuin liikkuu. Onko sulla jotain sellaisia erityisiä niin kuin lempitreenejä, mitä sä teet? No, treeniohjelma ja kaikki liikuntaan liittyvä meni ihan täysin uusiksi, kun silloin aiemmin mä treenasin täysin sen takia, että musta tulisi maailman paras laskettelija, freeski-laskija. Sitten kun mulla kävi miten kävi, niin totta kai treenit muuttu senkin takia, että mä en pystynyt tekemään enää melkein mitään niitä vaativampia harjoitteita. Mutta sit maan tasosta on lähdetty treenaamaan tasapainoa erilaisin keinoin ja oikeastaan mun kuntoutusmatkassa on fyysistä kuntoutusta ollut. Ne normifysioterapiat, mitä mä sain Turun kaupungilta. Sitten mä aloin käymään kuntosalilla, koska mun mielestä mä en saanut tarpeeksi fysioterapiaa.
sit mä aloin käymään CrossFitissä, koska mä halusin koittaa kaiken mahdollisen fyysisen treenin. Sitten tuli Sport Science Lab, joka oli niinku huippu-urheilijoiden vammojen korjaamisen ja mä jotenkin mielsin itteni edelleen huippu-urheilijaksi, vaikka mä en todellakaan silloin vuonna 2012 ollut siinä kunnossa, missä kukaan huippu-urheilija on. Ja sen jälkeen mä aloitin treenaamaan juoksemista, mikä ei ollut niin fiksua näin jälkikäteen ajatellen, mutta mä treenasin sitä pari vuotta ja yritin tehdä kaikkia niin kuin oikeasti sellaisia niin vaativia harjoituksia, että niistä oli enemmän haittaa kuin hyötyä mulle. Sitten tuli tämmönen Vaasa Concept-niminen kuntoutusmetodi ja se sit lopetti juoksemisen täysin ja mä tein sitä pari vuotta ihan täysillä, siis niinku 8 tuntia päivässä, 5 päivää viikossa ja se sit laittoi kapuloita tavallaan mun esiintymiskalenterin suhteen rattaisiin, mutta se on siitä ihan huikea metodi, että ne harjoitukset, joita siinä tehtiin, oli sellaisia, että pystyi ihan hyvin kesken matkan vaan ajaa johonkin tien laitaan P-paikalle. Ja sit mä vedin tunnin, puolen tunnin, ei varmaan ainakaan montaa parin tunnin treeniä tullut tehty P-paikalla, mutta niitä pystyi käytännössä tekemään mistä tahansa. Ja musta tuntuu, että Scandic-hotellien käytävät on tullut tutuiksi, kun mä oon pyörinyt siellä ja kontannut ja vetänyt karhukävelyä. Varmaan Suomen jokaisen Scandic-hotellin käytävät päästä päähän. Let's go. Sitten mulla on vielä muutaman vuoden tarinat. Mulla sanoi selkä sopimuksen irti ja olisiko 3-4 nikaman välissä oleva välilevy räjähti. Ja oliko tämä niinku, tää sun selkä meni, johtuuko tämä niistä harjoituksista, mitä sitten ei tavallaan palvellut sitä sun kuntoutusta vai oliko tämä? Ei. Okei, tämä ei ollut liitoksissa niin. Mä luulen, että välilevy poksahti sen takia, että mä en osannut tietenkään käyttää mun lihaksia oikein ja ne ei ollut toiminut synkassa toistensa kanssa, vaan ne rasittu tosi toispuoleisesti ja sit kun mä tein niitä liikkeitä pahimmillaan tai parhaimmillaan tuhansia päivässä, niin se kuitenkin pidemmän päälle vähän rasittaa välilevyjä. Ja sit yksi niistä sanoi box ja sit mä en pystynytkään kävelemään ja kaikki meni jäihin muutamaksi kuukaudeksi. Ja sit aloitin uuden etsinnän, että miten mä saan selän kuntoon. Mä
kävin muutamassa eri paikassa, mutta loppujen lopuksi Tampereelta löytyi Kari Kause-niminen kiropraktikko, joka antoi niinku ihan huikeita harjoitteita. Antoi sellaiset pohjalliset, jotka oikeasti toimi. Ja niiden päällä seisominen niin aktivoi jalkapohjan lihaksia ja laittoi ryhdin niinku oikein. Ja mä oon Karin kanssa painanut hommia nyt muutaman vuoden ja on todella kiitollinen. Hän on muun muassa antanut sellaisia uusia harjoitteita. Sitten mä tein niitä lähes käytännössä joka päivä 2 vuotta. Nyt on 3. vuosi menossa, niin enää mä en tee niitä ihan joka päivä, mutta aina tämän tästä teen jotain. Ja mä oon pystynyt ottaa myös muita harjoituksia harjoitusrepertuaariin. Ihan mahtavaa. Ja kiitokset Karille, hei. Ihan mahtavaa. Se on hyvä löytää justiin niitä just oikeita ihmisiä kanssa, ketkä tuo niitä vähän sellaisia puuttuvia palasia siihen. Todellakin. Ja toi on hyvä pointti toi justiin, että sitten vaikka niinku se, että kun liikkuu, niin sitten taas, että vähän niin kuin, että toikin, että sitten se selkä meni, niin se ei ollut taas semmoinen, että nyt tähän niinku, lopetetaan kaikki, vaan päinvastoin, että nyt lähdetään etsiä niinku sitä uutta tapaa ja ymmärtää vielä paremmin, että miten tämä keho toimii, koska justiin sekin, että se tulee se, hyvin sä sanoit sen justiin, että kun siellä ei kaikki lihakset ole ihan täysin niinku ollut aktiivisena, niin sitten ne justiin lähtee kompensoimaan, että jotkut lihakset tekeekin enemmän. Joo. Ja mutta tohon vinkki vitonen, kun menee välilevy, niin mulla on mennyt täältä niskasta. On mun saattanut mennä joskus aikaisemmin, mutta mä muistan, mulla meni täältä niskasta kerran välilevy. Ja se säteili mulle silleen niin kuin tänne käteen ja puutuille. Että tuntui justiin parissa sormessa, ettei tuntunut mitään ja sellaista. Niin akupunktio, neula. On kokeiltu. Neula suoraan siihen tohon niin kuin välilevyyn. Niin 1 hoitokerta vei jo sen niin kuin kaikista pahimman sen akuutin hermokivun niin kuin pois tuolta. Sä oot kokeillut sitä kanssa? On. Ja mä tiedän sen, että mä voisin puhua tässä kaikista jutuista, mitä mä oon kokeillut, niin 2 tuntia, mutta mä oon oppinut sen, että jokaiselle toimii vähän eri jutut ja se, mikä auttaa mua, niin se ei välttämättä todellakaan ole oikea sulle. Ja mä oon omakohtaisesti kokenut sen, että vaikka joku suosittelee vaikka akupunktiota todella paljon, niin mä voin käydä akupunktiossa hyvässäkin tai todella mestarillisen akupunktio. Onko ne artisteja vai miksi ne itseään niin kuin hoitajia. Hoitajia, niin ei se välttämättä toimi just mulle. Joo, just näin. Toi on hyvä pointti just toi, että se mikä toimii sulle ei toimi välttämättä jollekin toiselle. Ja se selviää aika pitkälle kanssa kokeilemalla ja se oman jutun löytäminen kanssa, että sehän niinku selviää vaan sitten kokeilemalla kanssa. Että moni on silleen, esimerkiksi nuori on sellaisia, että he ei tiedä mitä haluaa elämässä, niin justiin se on tosi hyvä silloin vaan lähteä kokeilemaan erilaisia asioita ja alkaa löytää sitä omaa juttua sen kokeilemisen kautta. Just. Todellakin. Ja se on mun mielestä
ehkä siistein juttu maailmassa olla tolleen nuori, kun ei ole mitään niinku taakkaa selkärepussa. Voi vaan koittaa vapaasti ja ei ole mitään vastuita ja pystyy vaan rokkaamaan. Niin mä oikeesti toivon, että jokainen nuori sais ja pystyisi kokeilemaan mahdollisimman vapaasti asioita, jotta se oma juttu löytyy, koska se löytyy kyllä. Uskotaan siihen. Kyllä, ihan 100%. Ja justiin nykyään sitten myös on nuorison liikunta on hyvin erilaista. Esimerkiksi me ollaan kanssa silleen, meillä on vuoden ikäero, niin me ollaan päästy elää sellaista niinku kulta-aikaa myös siinä, että meillä ei ollut lapsena puhelimia ja oli niinku telkkaria, mutta sitten niinku ei ollut samanlaista sellaista sosiaalista mediaa, mikä esimerkiksi nykyään on. Ja sitten se liikunta oli, että voisin kuvitella, että olette ollut veljien kanssa aika paljon pihalla ja treenaillut vaikka ja mitä sitten niinku skidinä ja sama oli itsellä. Mutta nykyään sitten paljon kuulee sitä, että niinku, että nuorilla lapsilla on se, että esimerkiksi että on se joku harrastus ja sitten käydään harrastamassa 1-2 viikossa. Ja sehän ei niinku loppujen lopuksi riitä siihen, vaan se liikunta tulee niinku sieltä jokapäiväisestä elämästä. Sellainen niinku monipuolisuus kuitenkin. Niin. Joo. Miten onko sulla sitten, ootko sä käynyt niinku nuorille sit kanssa puhumassa tässä vuosien varrella? Joo. Minkälainen viesti sulla on niinku yleisesti nuorille? Mulla on semmonen, että meillä on tää yksi elämä ja jokaisella on nyt ovet auki joka suuntaan tässä. Niin valitaan se juttu, mitä tehdään, eikä tarvi olla tiukka, että vielä tietäis mikä se juttu on, vaan nyt saa kokeilla ja ilon kautta löydetään se oma juttu. Ja nuorille puhumisesta sen verran, että tuossa takavuosina mulla oli 2 päivää semmoset, että ensin mä kävin puhumassa Tampereella yhdessä alakoulussa ja siinä oli esikoulukin kuuntelemassa mua. Joo. Sitten yläkoulu sen jälkeen. Eli siinä oli semmoinen hyvä ikähaitari 6-vuotiaasta 15-vuotiaaseen. Ja seuraavana päivänä mä menin vanhain kotiin Turussa. Et 2 päivää ja 6-vuotiaasta 90-sen oli hoidettu siinä. Superhyvä. Joo, ja toihan koskee niinku myös, tämä niinku liikunta ei ole pelkästään just se niinku nuoriso ja lapset, vaan justiin sitten kun alkaakin tulee ikää ja alkaa vähän niinku ikää painamaan niin sanotusti, niin silloinhan se vielä korostuu kans se liikunta. Jep. Että vähän niin kuin meillä on Suomessa hienoja sanontoja, mä viljelen niitä kanssa vähän väliin, mutta vierivä kivi ei sammaloidu. Ei. Että justiin, että se kun pitää sen kanssa sen kiven vierimässä ja tässä tapauksessa, jos puhutaan just liikunnasta, niin että me pysytään liikkeessä sitten niin kuin läpi elämää. Se ei just tarkoita välttämättä sitä, että sitä pitäisi justiin tehdä jotain tiettyä spesifiä treeniä, vaan sitä, että ottaa sitä niin kuin liikuntaa vähän niin kuin sinne päivään mukaan ja niin kuin, että tekee niitä arkisia asioita kanssa ja löytää sitä ehkä omaa. Ja tosta mä haluan sanoa sen omakohtaisen kokemuksen, että mä oon nyt varmaan vähintään viimeiset 10 vuotta koittanut kävellä joka paikkaan niin kuin kaupungin keskustan sisällä, jos vaan aikataulu sallii.
niin se on ollut ihan mahtava plussa. Joo, ei just ole ihan pelkkä kävelykin justiin, että sekin pitää jo aika paljon saada toimintakuntoon monessa. Niin pitää. Joo. Nostat sä niinku sitten, käyt sä punttisalilla, että nostat sä puntteja muuten tai sillä, että painojen kanssa harjoittelet sä? Joo, mut nyt mulla on ollut pitkä kesätauko. Joo. En oo käynyt salilla. Nyt sulla on ollut vähän semmoinen niinku kesäleiri, erilainen kesäleiri tässä. No, tää on yksi leiri, tää mun koko elämä, mut kesäsin mä treenaan lähinnä oman kehon painoilla. Joo. Ja se mua kiinnosti tossa, kun sä jauhoit siitä kuntoon, mä palaan ihan pikkasen siihen vielä, kun sä sanoit sitten, että sä aloit juoksee silloin. Ja sä aloit juoksemaan ja sit sä teit jotain muuta myös, mikä ei sitten, kun sä sanoit siitä juoksusta, että se ei sitten välttämättä justiin palvellut sua niinku, niin minkä takia se juoksuminen siinä aikaisessa vaiheessa ei sitten palvellut? Mä en oikeasti tiedä. Mulla ei ole tarpeeksi tietotaitoa vastaamaan tohon kysymykseen. Mutta oliko se niinku, että sulla keho niinku alkoi laittaa hanttiin siihen juoksuun vai aiheuttiko jotain ongelmia sitten? Lähinnä vaan se, että mun hermotus ei vielä ollut niin kehittynyt, että pystyisi käyttää kaikki 4 raajaa niin nopeassa synkassa. Just näin. Ja mä ajattelin silloin, että tehdään tää väkisin, mut sit onneksi mä en tehnyt väkisin sitä niin paljon, että ois tullut oikeesti kulumia kehoon. Mut niitä ois kyllä tullut, jos mä en ois lopettanut sitä väliaikaisesti. Mut heti kun mä annoin rauhaa 2 vuotta, niin mä pystyin sit opettelemaan hölkkää silleen kohtuurennosti. Ja puolimaratonin verran mä nyt on jolkotellut pisimmillään. Mähän lupasin joskus live-tv:ssä, että mä juoksen sen maratonin. Ja kyllä mä sen aion vieläkin juosta. Mut mulla on nyt auennut niin mahtavia mahdollisuuksia, että ennen kuin mä juoksen maratonin, niin mä muun muassa aion kiivetä Euroopan korkeimmalle vuorelle. Let's go, Pekka. Ja lasketella alas. Oikeesti? Ai vitsi, kuin siistiä. Sä oot kyllä vuoren vallottaja sitten ihan täys niinku. Wow. Kyllä mä nyt jo on vähän matalampia vuoria vallottanut. Toi on hienoa. Ja justiin toi kanssa, että sä oot päässyt laskettelemaan kanssa niinku uudestaan, koska silloinhan, kun justiin mä taas vähän palaan siihen, mutta justiin, no mullekin on niinku lääkärit sanonut, justiin sano silloin, että sä et enää tuu sillä niinku kilpailemaan, sano mulle silloin sen mun leikkauksen jälkeen. Ja mä en ihan ymmärtänyt sitä silloin, että mitä se niinku, okei, mutta mä en uskonut sitä. Ja mun oli pakko käydä ottaa pari matsia. Ja mä kävin ottaa kanssa ne matsit ja mä hävisin ne. Ja siinä oli kans tietty joku, että ehkä se mun ego kuoli ja sit mun ego heräs. Ja sit se lähti vähän sieltä egolähtöisesti, että mä haluan tehdä ne asiat, mitkä mä halusin niinku tehdä aikaisemmin. Kans oli niinku silloin ennen kuin mä niinku sairastuin, niin oli justiin se, oli isoja tavoitteita ja oli tosi kovassa kunnossa ja tavoitteellisesti meni sitä kohden, mutta sitten jäi se semmoinen, että se tarve, mutta sitten ei ollut ihan valmis kuitenkaan sitten niihin niinku matseihin, että sitä ei niinku just egolähtöisesti lähti, että sitä ei osannut hengittää ja tälleen. Mutta se mikä oli kanssa, kun me ollaan noissa
biohacker-tapahtumissa käyty, niin mikä sulla on tämmöinen niinku sun ultimaattinen biohacking-vinkki? Ei mulla oo semmosia. Mun mielestä se syy, miksi mä oon tuolla biohackerihommissa ollut, niin on ollut just toimintakyvyn kattominen joka suunnasta. Ja mä oon etsinyt kaikkia uusia keksintöjä. Ja mun mielestä toi ruokailun ja ravitsemuksen biohakkerointi on ollut mielenkiintoista. Ja sieltä on tarttunut paljon konsepteja omaan taskuun. Mut lopulta mä oon sitä mieltä, että ei tarvi sitä häkkiä mihinkään, vaan ihan puhtaasti biologiassa. Ihminen on biologinen olento ja jos seuraa tarkkaan biologiaa ja kaikkia luonnon tuhansia vuosia vanhoja menetelmiä ja ravitsemustapoja, niin niillä pääsee jo tosi pitkälle. Mä niin allekirjoitan ton. Ja joku esimerkiksi pätkäpaasto, niin se voi ajatella tavallaan biohäkkinä, mutta oikeasti mitä se on, niin kyllähän ihmiset on jättänyt tai lopettanut syömisen tiettyyn aikaan ja aloittanut tiettyyn aikaan. Ei siihen ole tarvittu mitään häkkiä. Just näin. Joo, ja tuossa nyt päästiin ihan asian ytimeen, niin kuin justiin, että siellä on niissä vanhoissa perinteissä ja, niin kuin, ja luonnossa on jo niin kuin, paljon niitä kaikkea, mitkä jo auttaa. Ja niin kuin justiin mäkin koen, että luonnosta saadaan lääkettä yhteen jos toiseenkin. Mutta sitten nykyään meitä ehkä saattaa hämmentääkin se niin kuin tiedon paljous ja tiede ja kaikki pitää olla niin sille optimoituu ja tälle, että sitten sitä ehkä saattaa jopa siinä kaikessa menettää sen kaikista tärkeimmän, eli se yhteyden niin kuin sinne itseen ja siihen ylipäätään, että miltä ne tietyt asiat tuntuu ja mitkä asiat tuntuu niin kuin sulle hyvältä. Joo. Koska eihän meidän mitään järkeä niin kuin tehdä sellaista tai elää sellaista elämää pelkästään, missä me tehtäisiin vaan semmoisia asioita, mitkä ei tunnu hyvältä. Ja vähän niin kuin joku työpaikka tai joku, että sitä, me vietetään tosi paljon aikaa niin kuin meidän töissä tai tämmöisissä. Niin sitten, että me ollaan jossain työpaikalla, missä me ei olla onnellisia, eikä meillä ole välttämättä hyviä työkavereitakaan, niin ei se välttämättä ole niin kuin, että me helposti jäädään kiinni kanssa tommosiin juttuihin, että siihen saa tiettyä turvallisuuteen ja ehkä siihen, että no mitä mä yritän sanoa just tässä on se, että se tärkeys kuunnella itseään ja se, että mikä toimii sulle, niin sä tiedät sen justiin parhaiten. Mut vitsi, se on vaikeeta tietää, että mikä oikeasti toimii, kun ei mullakaan ole oikeasti mitään hajua, että onks kaikki nämä jutut, mitä mä teen, niin oikeesti parhaita just mulle. Mut mä teen niitä, kun en mä oo keksinyt mitään parempaakaan. Joo. Ja toikin mainitsit tuosta pätkäpaastosta, niin justiin jos mietitään vähän niin kuin mennään ajasta taaksepäin, niin eihän sekin on nykyään meillä tällaisessa niin kuin runsaudessa, että me mennään kauppaan, siellä on kaikki valmiiksi, lihat pakattu ja tälleen. Ja joskus on ollut ehkä enemmän semmoinen tilanne, ei tarvitse mennä hirveästi edes niin kuin ajasta taaksepäin, niin silloin on ollut paljon niukempaa ja sitä on selvitty paljon vähemmällä. Ja just on päässyt kuulemaan kanssa niin kuin
veteraanien juttuja ja miten sitten sodan aikaa siellä on niin kuin ykkösruoka ollut nokkoskeitto ja sitten mitä herkkuja silloin on ollut, että on tullut jotain, mitäköhän salmiakki jauhetta on tullut tai jotain, mä muistan ihan tarkkaan, oli tullut ekoja sellaisia herkkuja sitten silloin. Ihan superi. Milloin tasatarkkaan toi Fight Back, niin kuin, milloin se liike niin kuin lähti liikkeelle sitten? Muistatko sä sitä? Muistan. Tää oli helmikuun viimeisinä päivinä Itävallassa järjestettiin, ja en ole varma järjestetäänkö enää ollenkaan sellaista kuin Austrian Freeski Open. Mä monesti kilpailin siellä aktiiviaikanani, mutta sitten sen hotellin, missä laskijat majoittu, niin omistajaperheen tää emäntä kutsui mut sinne Austrian Freeski Openin aikaan vaan sen takia, että hän halusi tarjota mulle mahdollisuuden olla osa sitä porukkaa, joka kuitenkin oli tosi tärkeä mulle, ja ympäri maailmaa kokoontui sinne Itävaltaan Kapruniin. Niin mä tapasin erään Florian nimisen saksalaisen herran siellä. Ja Flow sattui olemaan mun sen viikon työnantaja, kun mun homma oli kuvata sellaisella kypäräkameralla niitä kilpailuja. Sitten Flow inspiroitu tästä mun tarinasta ja siitä, että mä olin valmis vieläkin tekemään kaikkeni sen eteen, että mä tulisin takaisin sieltä oikeasti aika pohjalta. Ja sit se sanoi, että sulle pitäisi perustaa joku brändi, joka tukisi tätä sun matkaa. Ei ole oikeasti ilmasta elää ja mulla ei ollut ammattia. Ja Suomessa vaikka Kela kattaa tietyn tai tosi ison osan kuntoutuksesta, niin kyllähän siinä rahaa menee elämään muutenkin. Niin, Flow oli sitä mieltä, että laitetaan brändi pystyyn. Ja siinä oli vaan yksi ongelma, että mikä on brändin nimi. Ja sitten toinen oli se, että eihän Flow Saksasta käsin mitään brändiä ollut valmis perustaa mulle suomalaiselle. Joten ensimmäiseen ongelmaan tuli vastaus siinä, että Flow sanoi, että you are a fighter and you are doing everything in your power to get back. Ja sitten siinä oli kaksi asiaa, jotka laitettiin yhteen. Fight back. Let's go. Ja mä toin ton sanaparin Suomeen ja sitten heti seuraavan vuoden tammikuun 7. päivä mä perustin Fightback-osakeyhtiön. Mikä vuosi tää oli vielä? Tää oli 2013. Joo. Sitten on perustettu Fightback ry myös, joka keskittyy vaan mun kohtalotovereiden kuntoutuksen mahdollistamiseen ja ihmisten auttamiseen. Ja Fightbackin kanssa on tehty
yhtä sun toista hyvää juttua. Meillä oli muun muassa Turussa ennen pandemiaa niin Fight Back-tila, johon sai kaikki vammautuneet tulla kuntouttamaan itseään ilmaiseksi. Se on niin hienoa. Joo, vitsi, wow. Niin toi on jotenkin todella inspiroiva kuulla tää Fight Backin niinku, lähtö. Ja että se oli noin aikaisessa vaiheessa kanssa siellä jo tuli heti messiin ja että sut nähtiin ja miten sitten justiin, että sä välttämättä niinku, olit sä miettinyt tommosta edes niinku itsekseen, että tämmöinen olisi niinku hieno juttu vai tuliko se? Joo. Niin sitten tulee se, että sä oot ja sä oot lähtenyt kuntouttaa, sä et ole antanut periksi ja sit sieltä alkaakin just loksahtelee palaset paikalleen kanssa, että alkaa tulee niitä hyviä juttuja ja justiin niinku, että miten sitten joku näkee sus sen ja sanoo, että hei, nyt mä lähden muuten jeesaa tätä. Ja mun mielestä niin hienoa, miten sun niinku kautta sitten pääsee sitten leviämään niinku semmoinen hyvä sanoma ja sitten se auttaminen. Ja justiin sanoit, että teillä on sitten ry myös, mikä auttaa niinku, sun kohtalotovereita, eli ihmisiä, joilla on tullut joku aivovamma. Joo. Ja sit mä oon tosi paljon käynyt just vaan ihan moikkaamassa, kannustamassa kohtalotovereita, joille on sattunut mikä tahansa loukkaantuminen tai vamma. Toi on hienoa. Toi on niin upeata, Pekka. Sä oot kyllä semmoinen, sä oot oikeasti tosi inspiroiva niinku, ihminen ja niinku, tosi kiva kuulla kans tätä sun niinku, tarinaa vähän niinku näistä kulmista kans justiin. Mua kiinnostaisi tosi paljon, että mitä teillä on nytten projekteja niinku Fight Backin kanssa. Toi dokumentti on, mutta onko teillä jotain muita? Nyt teillä on rani tulossa, mutta onko teillä jotain sellaista, mitä kuvioita teillä on menossa tai projekteja muita nyt tällä hetkellä? Toi dokumentti, niin se ei ole sinänsä suoranaisesti Fight Backiin, mutta se on mulle henkilökohtaisesti niin iso kakku, eikä vaan palakakku, vaan se on niinku kakku, että mä keskityn puristaa sen kasaan ja nyt itse asiassa tämän podcast-tuokion jälkeen mä menen tapaamaan meidän tuottajaa ja vien hänelle semmoset CD-levyt, missä on mun aivokuvat vuodelta 2010 ja sit ne kuvat yritetään lähettää tonne johonkin Britteihin sellaiselle spesialistille, joka oikeasti on maailman yksi tunnetuimmista aivotutkijoista. Ja sitten kun hän on katsonut ne läpi, niin hän antaa myös haastattelun tähän dokumenttiin. Ja toivottavasti hän kykenee jotenkin auttaa mua taas seuraavan tason yläpuolelle. Et tänään on aika jännä päivä. Tänään on hyvä päivä. Erityisen hyvä päivä, kun pääs viettää sun kanssa tässä aikaa. Hei, mulla on tähän loppuun vielä sulle pari kysymystä. Ja niinku, ehkä vähän isompia kysymyksiä silleen. Mutta justiin sulla on tässä varmasti niinku selkeytynyt kanssa semmoinen oma viesti. Mutta jos sä haluaisit niinku jakaa sen tässä vielä kuulijoille, että mitä sä haluaisit sanoa kuulijoille tai mikä sun viesti on yleisesti suomalaisille tai maailmalle silleen? Mun viesti on, että älä luovuta. Aina on mahdollisuus. Toi on hyvä. Ja lyhyt ja ytimekäs kyllä. Ja ei anneta varmastikaan periksi. Ja sitten on vielä yksi tämmöinen kysymys, mitä mä oon tässä yleensä kysynyt justiin. Viimeisenä kysymyksenä tässä on sillä, että
mitä sä haluat jättää tänne elämään sitten, kun sun aikaa lähtee? Vähän niin kuin, että mikä se sun kädenjälki on, minkä sä haluat jättää tänne elämään? Mä haluaisin, että ihmiset muistelis mua positiivisena kaverina ja miettis, että mullakin on mahdollisuuksia tehdä vaikka ja mitä. Mä aion tarttua joka chanssiin, joka mulle tulee. Ihan mahtavaa. Oli aivan tosi upeata saada sut vieraaksi tänne. Kiitos Pekka. Ja aivan mahtavaa nyt viikonloppu sitten juoksutapahtumaa teille ja hyvää palaveria kanssa nyt kaverin kanssa, mitä menet napaamaan nyt. Kiitos. Kiitos Pekka. Laittakaa hei kuulijat ehdottomasti kommenttia ja tykätkää ja kertokaa ihmeessä, että mitä tää jakso tänään herätti. Aivan mahtavaa. Kaikkea hyvää sinne ja hyvää hetkeä ja kiitos vielä Pekka. Kiitos. Toi meni hyvin. Drop some mic. Kiitos, että kuuntelit tämän jakson. Pekka toimii meille kaikille loistavana esimerkkinä siinä, miten ei pidä antaa periksi, vaikka olisi vaikeaa. Todella inspiroivaa oli päästä keskustelemaan Pekan kanssa ja paljon rakkautta ja kaikkea hyvää sinne Pekka sulle ja odotan, että pääsen katsomaan tämän sun uuden dokumentin. Haluan vielä tässä vaiheessa muistuttaa, että tämä podcastien pääsponsori on Kääpä Mushrooms ja käyttämällä koodia syvää henkeä heidän verkkosivuillaan saat alennusta kaikista sieltä sienituotteista sekä samalla tuet tätä podcastia. Voit tukea myös tätä podcastia tykkäämällä, kommentoimalla ja ehdottomasti just tilaamalla kanavan ja antamalla Spotifyssa arvostelun. Se on todella arvokasta saada myös teiltä palautetta ja se on lämmittänyt tässä todella paljon sydäntä kuulla, miten eri jaksot on herättänyt erilaisia asioita ja vitsi, se antaa tosi paljon inspiraatiota jatkaa. Seuraavassa jaksossa meillä on vieraana Erik Puro. Erik on Kääpä Mushroomsin löytäjä ja tämä jakso tulee olemaan myös englanniksi, koska Erik puhuu englantia äidinkielekseen. Niin tullaan syventymään hieman sienten maailmaan ja Erikin matkaan ja miten Kääpä Mushrooms on oikeastaan löydetty ja perustettu. Seuraavaan jaksoon ja oikein paljon rakkautta sinne.